Tervetuloa Transformaati-videokanavalle ja tässä on kyseessä ensimmäinen video, joka kuvataan näin harrastelijameiningillä ja videon aiheena on isäni paranemisprosessi vakavasta syövästä. Videon tarkoitus on antaa näkökulma siihen, että vakavasta sairaudesta kuten syövästä voi parantua myös muilla keinoilla kuin vahvoilla lääkehoidoilla ja kemoterapialla, mitä lääketiede esittää siihen ainoaksi ratkaisuksi. Ja oikeastaan mennään suoraan asiaan, niin voitko kertoa itsestäsi vähän lisää ja pieni esittely? Minun nimeni on Osmo Mäkelä ja olen 72-vuotias autoinsinööri. Ja tässä nyt kävi niin, että vuonna 2012 loppuvuodesta minulle diagnosoitiin tämmöinen vakavanlaatuinen parantumaton syöpä. Ja ainoa hoitokeino oli leikata virtsarakko pois ja eturauhanen pois ja tehdä avanne, jolloin olisi joutunut käyttämään tämmöistä pussia koko loppuelämäni. Ja silloin ajattelin, että en sen tyyppistäkään elämää halua elää. Ja kun perheen kanssa keskusteltiin tästä aiheesta, niin nuorin poikani Jarno sanoi, että no sinustahan se on kiinni, että haluatko sä elää vielä vai joko sä oot valmis kuolemaan. Silloin joutui vakavasti harkitsemaan, että kumpaa haluan ja kumpaa päätän tehdä elämässäni. Ja päätin elää. Ammatinkin puolesta, kun olen kaikista syistä kiinnostunut, että mikä johtaa mihinkäkin, niin olen sen jälkeen sitten hyvin paljon tutustunut kirjallisuuden kautta ja netin kautta ja omalla tavallani tutkimalla, mitkä syyt mahdollisesti johtaa siihen syövän syntymiseen. Ja tulin siihen tulokseen, että suurin syy on fysiologisen stressin aiheuttama syy. Ja näin päätellen sitten kuitenkin suostuin sairaalassa nähtyäni itse tuolta kuvaruudulta sen syöpäkasvaimen virtsarakon sisäpuolella niin tämmöisen kaavintaan, joka tehtiin sitten, irrotettiin, poistettiin kaikki nämä näkyvät syöpäkasvaimet. Sen jälkeen olisi sitten tarvinnut ryhtyä tekemään näitä varsinaisia syöpähoitoja tai tyytyä lääkitykseen. Ja päätin kuitenkin puuttua niihin syihin, mitkä tämän syövän on aiheuttanut. Ja ruokavalio on yksi erittäin tärkeä osa tässä ja sitä rupesin noudattamaan. Niin, se oli aika dramaattinen muutos kyllä se ruokavalio. Ei ole kyse siitä, että pari ainesosaa siellä tai täällä muutettaisiin, vaan voit kertoa ihan niin kuin yleisesti, että miten se eroaa tämmöisestä peruslänsimaisesta ruokavaliosta, mitä tällä hetkellä noudatat? No koko se ruokavalio, mitä olen aikaisemmin noudattanut, niin oikeastaan jäi kokonaan. Jouti roskakoppaan. Lopetin kokonaan lihan syömisen, makean syömisen, jopa viljatuotteet, maitotuotteet ja siirryin ihan kasvisravintoon aika pitkälti, raakaravintoon. Ja se rasvainen kala, lohi ja muikku on niin kuin suositeltavia. Ja yleensä tämä ruokavalio tarkoittaa sitä, että pyrin syömään alkaalista ravintoa.
koska happamessa kehossa syöpäsolut parhaiten elävät. Joo. Eli siinä kävit myös tämmöisessä analyysissä, ei niin kuin perinteisen lääkärin analyysissä, missä annettiin ohjeita tämmöistä niin kuin alkaalisen emäksisen ruokavalion osalta, ja siinä oli myös tämmöinen verianalyysi sitten mielenkiintoinen. Joo, mä ajauduin semmoisen testiin, elävän veren testiin, ja siinä sitten näki kuvaruudulta punaisten verisolujen järjestys, ja ne olivat pahasti sillä tavalla kökkäreiset, ja siellä näkyi kaiken näköistä vääriä aineita veren seassa. Ja se on mikroskoopilla otettu tämmöinen, missä näkyy, että nämä solut oli niin kuin, ketjuuntunut keskenään, ja siellä ei nyt ollut ideaalitilanteessa, nämä pitäisi olla niin kuin erillisiä terveen näköisiä soluja. Tämä testaaja näytti sitten kuvaa, missä järjestyksessä nämä solut pitäisi olla, ja sitten suositteli ruokavalioa, oli sitä mieltä, että happamessa kehossa näin tapahtuu, ja päätin sitten ryhtyä syömään tämmöistä alkaalisia aineita, alkaalisia ruokia. Niin kuin ei-hapattavia. Ei-hapattavia, joo. Ja puoli vuotta tein orjallisesti sitä ja päätin mennä uudelleen sinne elävän veren kokeeseen ja ajattelin, että sitä sen näkee, että onko siinä mitään merkitystä. Ja näin kävi, että koko kuva oli muuttunut, se verenkuva ihan selvästi. Se oli huomattavasti parempi ja pyöreät erilliset punaiset verisolut ja niin edelleen. Ja totesin, että kyllä tällä on merkitystä, ja siitä lähtien olen noudattanut tämmöistä ruokavaliota hyvinkin orjallisesti, ja nyt nykyään on jotain pieniä poikkeuksia sallinut itselleni, koska koko tämmöiseen paranemiseen liittyy myöskin tämmöinen mielenterveys ja mielihyvän nauttiminen. Joo, se oli tosiaan tämä mun nuoremman veljen Jarnon lausahdus silloin, tai kysymys sulle, että haluatko elää, niin se keltä tahansa kysyisi, niin se pintatason ratkaisu tai vastaus olisi varmasti, että totta kai, että en mä nyt halua kuolla. Mutta se, että se syvemmän tason vastaus siihen, että haluaako todella elää ja miksi haluaa elää, että mikä on se tehtävä tai asia, mikä niin kuin innostaa tässä elämässä, ja varmaan sellaisen joudut kohtaamaan siinä niin kuin monellakin tasolla. Hyvin voimakkaasti joutuu ottamaan kantaa kuolemaan ja elämään yleensä ja mitä haluaa elämällään tehdä. Tämmöinen ihan käytännön esimerkki oli yksi lastenlapsi, pojanpoika, jonka elämää halusin seurata tässä vielä eteenpäin, ja se on aika voimakas elähdyttäjä. Ja yleensäkin jouduin valmistautumaan siihen, että kuolemahan meille jokaiselle tulee, niin jos minun on aika kuolla nyt, niin kuolen sitten mieluummin terveenä ja kaikilla niillä varusteilla, mitä Luoja on minulle antanut, kuin sitten kovasti lääkittynä ja myrkytettynä ja heikennetyllä immuunijärjestelmällä varustettuna. Koska uskon, että tämmöinen fysiologinen stressi on moniin ja useimpiin sairauksiin pääasiallinen syy. Ja kun se fysiologinen stressi kasvaa ja kasvaa tässä vuosien kuluessa nauttiessani huonoja epäterveitä ruokia ja prosessoituja tuotteita ja kaiken näköistä hapattavaa ravintoa, niin jossain vaiheessa immuunijärjestelmä ei enää pysty pitämään kurissa sitä
stressiä, mikä aiheutuu näistä kaikista elämäntavoista, ajattelusta. Mahdollisesti menneisyyden tapahtumista, lapsuuden asioista ja muista, jotka on siellä vaikuttamassa taustalla. Kaikki myös kerääntyy pikkuhiljaa ja ihmisen keho on yllättävän paljon korjaava. Tämä melko pahasti voi väärinkäyttää kehoa ennen kuin se niin sanotusti tilttaa. Vähän niin kuin autoalaan liittyen, niin jos sitä väärin käyttää sitä autoa, ajaa sillä ilman öljyjä ja laittaa vääränlaista polttoainetta ja niin edelleen, niin kyllä se jonkun aikaa kestää, mutta sitten se tilttaa se kone. Kyllä näin käy ja ihmisen keho on kyllä yllättävän paljon enemmän sietävämpi. Sietää tämmöistä väärinkäyttöä huomattavasti enemmän. Kysymys herää juuri siinä, että minkä takia sitten kun ihmisellä on vakava syöpä esimerkiksi ja immuunijärjestelmä on selvästi helisemässä, on niin kuin kriisissä, niin minkä takia lääketieteellä lähes ainoa ratkaisu on se, että sinne kehoon laitetaan myrkkyä kirjaimellisesti, sytostaatteja ja kemoterapiaa, miten näkisit sen, että mihin suuntaan tämmöinen voi johtaa? Niin kyllä mä näen asian sillä tavalla, että kun immuunijärjestelmä on muutenkin jo äärimmilleen kuormitettu ja jos sitä lisää kuormitetaan, niin se helposti johtaa siihen, että hoito onnistui, mutta potilas kuoli. Ja sitten taisit joskus mainita jopa tällaisen, että hoidosta huolimatta potilas säilyy hengissä. Eli, Tämä taas johtuu paljon siitä, että minkälainen elämän tahto sillä potilaalla on. Ja uskon, että jokaisen meistä on pakko ottaa oman elämänsä peräsimestä kiinni ja päättää joko elää tai luovuttaa elämänsä jonkun toisen vastuulle. Meillä jokaisella on vastuu omasta elämästämme ja uskon, että tämä aika pitkälle johtaa siihen paranemiseen ja tästä johtuen olen joskus sanonut, että hoidosta huolimatta potilas pysyy hengissä. Ja tämä on tietysti niin kuin selkeästi valtavirrasta poikkeava näkemys, mikä on alkanut tässä koko meidän perheessä muodostua. Mä oon itse ollut hyvin kiinnostunut erilaisista vaihtoehtohoidoista ja muista metafyysisistä asioista. Ja se on tässä huomattu ihan lähipiirissäkin, että rivistä on poistunut ihmisiä jo ennen aikojaan. Ja he ovat käyneet tämmöiset vahvat hoidot läpi en tiedä miten sun kohdalla, jos olisit lähtenyt siihen, eikä näin ollut, että yksi urologi, joka oli johtavia urologeja, kertoi näin, että kyllä jokainen Suomen niin vaikka kysyisit keneltä, niin jokaisen ainoa mahdollinen hoitokeino on poistaa nämä elimet radikaalilla leikkauksella. Ja siihen liittyy tietysti paljon vaaroja ja eikä muutenkaan niin en kyllä ole sitä mieltä, että ihmisessä on mitään liikaa suunniteltuna. Eli siinä tavallaan teit sellaisen päätöksen, mitä varmaan yli 95% ihmisiä ei tee. Eli siinä tavallaan menit sitä auktoriteettia vastaan, että ei tehdä muuten näin. Niin. Tällä haastattelulla nyt ei ole tarkoitus hyökätä mitenkään tai tätä lääketiedettä vastaan, koska joku ihminen parantuu uskoen siihen, että tämä hoito parantaa ja se paljon perustuu siihen myöskin, että se asiakas tai se ihminen on päättänyt elää ja uskoo näihin hoitoihin ja parantuu sitä kautta. Minä taas päätin uskoa tähän tiehen, jota nyt olen kulkenut ja 3 vuotta tästä on reilu 3 vuotta kulunut ja
olen erittäin tyytyväinen, että olen saanut elää nämä vuodet ja terveenä mielestäni hyvin hyvässä kunnossa. Mä itse myös kävin tässä elävän veden analyysissä ja olen yrittänyt itsestäni pitää huolta. Olin raakaruokavaliollakin tuossa pari vuotta, kunnes sitten palasin taas, luovuin siitä, mutta joka tapauksessa kävin tämmöisessä samanlaisessa analyysissä ja kyllä siinä täytyy myöntää, että mun veri oli paljon huonommassa kunnossa kuin mun isän, että siinä on niin kuin valtava muutos tapahtunut ihan niin kuin silmin nähden siitä kuvasta näkee, että miten nämä verisolut on terveen näköisiä siellä. Tämmöinen olisi mielenkiintoista, jos vaan uskaltaa ottaa semmoisen testin itsestään, niin se paljastaa viime kädessä sen, että mikä se tilanne on ja siitä saa ehkä enemmän motivaatiota lähteä näitä muutoksia tekemään. Kyllä se ruokavalion muutos ja tämä elämäntavan muutos niin näkyy kyllä muutenkin sitten monella tavalla, että se selvästi ruokavaliolla on merkitystä, että olen tuossa todennut, että kynnet ja hiukset ja kaikki karvasto kasvaa selvästi kovempaa vauhtia kuin aikaisemmin ja vatsa toimii huomattavasti paremmin ja muutenkin sitten tietysti tähän kokonaiskuvana tähän minun tieheni kuuluu hyvän kunnon ylläpitäminen eli voimakas liikunta. Käyn aika paljon sitten joogassa ja kuntosalilla ja lenkillä, kävelyä ja niin edelleen, jotta olisin hyvässä kunnossa ja se tuntuu suorastaan oli syöpää tai ei, niin tämä on paljon parempi vaihtoehto, että loppujen lopuksi tässä olen todennut, että oli se hyvä, että tämmöinen syöpä tuli, että heräs vihdoinkin. Niin. Ja tosiaan se elämänlaatu myös, että minkälaista elämää sitten haluaa loppuelämänsä elää, että onko siinä lääkkeissä tai muuten niin kuin kärsivänä, niin tämä on ilolla voinut todeta, että tässä on kyllä tehty rohkea itsenäinen ratkaisu siitä, mutta se ei ilmeisesti ihan parilla smoothie-ohjeella selviä, että jos haluaisit vaikka joku muu henkilö olisi samassa tilanteessa, niin se taitaa olla pikkasen syvemmän tason muutos kuin pelkästään se yksittäiset ruokavalio-ohjeet. Kyllä. Ja sitten syön kyllä smoothiea ja tämmöistä raakaravintoa ja myöskin keitettyä erilaisia keittoja ja niin edelleen, mutta teen leipää, koska olen aina rakastanut leivän syöntiä, mutta kun ei viljasta päätin luopua, niin nyt teen sitä mantelijauhoista ja erilaisista siemenistä ja oliiviöljystä ja niin edelleen. Pähkinöistä. Niin mainitsitkin jo mantelijauhoja, joo, kyllä. Erilaista siemenistä myöskin. Että smoothie monta kertaa ymmärretään semmoisena makeana, hyvänä, nautittavana annoksena, mutta minä pyrin tekemään sitä mahdollisimman ravitsevaa ja lähinnä kasviksista ja vihreästä koostuvana. Eli siinä niin lehtivihreitä on paljon ja siinä ehkä vaan pikkasen saatat laittaa jotain banaania siihen, että saisi vähän maun takia. Nyt kuitenkin niin tämä polku, minkä minä olen nyt valinnut, niin on se aika työlässä. Siinä joutuu leipomaan leipää ja tekemään näitä smoothieja ja erilaisia salaatteja. Pidän tapanani tehdä salaattia isomman annoksen kerralla ja pidän sitä jääkaapissa 2-3 päivää, säilyy ihan hyvänä ja sieltä voi ottaa aina tarvittaessa. Samoin
samoin tomaattia korkeintaan lisätä siihen. Ja samoin smoothia teen isomman määrän ja sitä on pari päivää aina tarjolla. Sen lisäksi sitten illan suussa syön vielä toisen kerran smoothia. Ensimmäiseksi aamulla syön puuroa. Ja puurossakin niin tämä, mistä se valmistetaan, niin on tärkeää minun mielestäni. Olen jostain lukenut, että kaurapuuro aiheuttaa semmoista limaisuutta, missä syöpäsolut viihtyy ja sen takia alkaa käyttää hirssiä ja siinä on ainoa haittapuoli se, että sitä joutuu keittämään 25 minuuttia, mutta kyllä se menee, kun Päivi vaimo yleensä pistää aamulla ensin töikseen kiehumaan sen, niin puolessa tunnissa sitten on keritty jumpata ja muuta ja se on tulossa sitten se puuro valmiina. Joo. Joo, tässä on ihan hyvä. Olisiko tässä hyvä vähän vetää yhteen tätä, niin kuin ei nyt voi sanoa, tässä videon tarkoitushan nyt ei ole mitenkään kenenkään mieltä kääntää mihinkään suuntaan, mutta tämmöinen testimoniaali kertoa, että miten voi omalla toiminnallaan niin kuin itsestään, omasta elämästään vastuuta ottamalla itse parantaa itsensä ja ilman monesti jopa haitallisia lääketieteen ratkaisuja käyttämällä. Niin tässä nyt ollaan käsitelty ruokavaliota, siinä on ollut henkinen muutos, eli miten on ajatuksia muutettu siitä, että haluaako elää ja miksi haluaa elää. Liikunta on otettu vahvasti mukaan tähän paranemisprosessiin ja sitten tämmöinen yleensä mentaalinen näkemys siitä, että miten on niin kuin omasta terveydestään vastuussa, eikä sitä voi oikeastaan kenellekään muulle sitä vastuuta vierittää, vaikka monesti varmaan olisi helppo näin yrittää tehdä. Haluaisitko vielä sanoa loppuun jotain? Niin, olen ihan laatinut tämmöisen ruokailustani kaavan, mitä pyrin tekemään joka päivä ja en tiedä sitten onko siitä hyötyä kenellekään, mutta kuitenkin noudatan semmoista määrättyä ruokavaliota, pyrin noudattamaan mahdollisimman pitkälle. Joo, siinä voidaan laittaa tähän videon yhteyteen sitten tämmöinen osio, mistä voi tätä dokumenttia tarkastella, mikä on kirjoitettu tämän isän päivärutiinista tai ruokavaliosta. Kiitämme katselijoita, jos jaksoitte videon loppuun asti katsoa, niin kiitoksia katselusta ja toivottavasti palataan uudelleen vielä asiaan. Kiitos. Kiitos.